Kuka? Osaako joku kutsua? Я ну. Sinä? Katsotaan se. Нет, я не играю. Nyt on vaikea tämä toinen. Enkä mä muille ilmoita mun sydänsurujani. Enkä mä muille ilmoita mun sydänsurujani. Kun minulla on sydänsuru, niin minä olen yksin. Грустно. Miten se selitetään toisille? Сурульно. En ilmoita. Miten? Ymmärrättekö te mitä tämä tarkoittaa? Enkä mä muille ilmoita mun sydänsurujani. Сердечно написано, да? Enkä mä muille Печально и Я сердечно. нікому не розкажу про своє сердечне горе, темне місце, ясне небо. Вони знають мої турботи. Imitus en niin. Hyvä, just näin. Synkkä metsä. Synkkä metsä. Tumma metsä. Ja kirkas taivas. Ja kuulee mun huolia. Mitä tarkoittaa synkkä? Synkkä, pimeä. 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 Tumma. Puhe. Synkkää tummaa metsä. Synkkää metsä. Metsä. Paljon puita. Suomalainen, jos on oikein rakastunut, kyllähän